think you've all missed. Yeah. Tervehdys yleisö. Tervet rakkaat ammattilaiset ja Hedberg. And David Hasselhoff, it's a huge honor to be performing for you. Kiitos. Mutta ennen kuin mä rupean mitään biittiä teille väsaamaan, mä haluan kertoa pientä backstoria tästä ihanasta aamusta, mikä tänään oli sen 4 tunnin yöunien jälkeen. Relolla. Ja sitten siitä kiireellä kohti autoa. Where would you like me to drive, sir? Mutta eihän se kiire siihen loppunut, kun me oltiin vieläpä tunti myöhässä aikataulusta. Mutta kun tässä nyt ollaan, niin eikä ruveta väsää sitä biittiä. Mutta otetaan äänet vähän jostain muualta kuin Suomesta. Mennään ensimmäiseen kohteeseen. Jaa, hyvät matkustajat, siirrymme seuraavaan kohteeseen. Ja nyt kun meillä on ainekset koossa, eikä laiteta kakkuun, niin... Videoita tekemässä. Kiinteistömaailma.